Hyvää huomenta ja tervetuloa GS1 aamukahveille. Mun nimeni on Piikka Toivonen ja toimin täällä GS1 myyntipäällikkönä ja kaverina on... Joo, hyvää huomenta vaan munkin puolesta. Mun nimi on Riku Kautto ja toimin myös myyntipäällikkönä täällä GS1. Ja tänään tosiaan täällä Piikan kaverina kertomassa teille siitä, miten myös käyttötavaran tuotetietojen hallintaa voidaan hyväksi käyttää meidän synkkapalvelua. Jees. Hienoa, että olette päässeet kanssamme tänne aamukahveille. Ja asiassa ollaan. Aamukahvit on tässä kädessä ja mikä sen parempi käyttötarvike kuin tämä kahvikupponen. Ja jos siellä vielä tuossa lusikka törröttäisi, niin siinäpä meillä toinen käyttötavaratuote. Ja tässä tullaan meidän aamukahvin aikana kertomaan, että päivittäistavaratuotteethan ovat tuolla meidän synkkatuotetietopalvelussa jo hyvin edustettuna. Eli tästäkin tuotteesta niin kahvia, maitoja, mahdollinen sokeri ja tämä kuppi, kaikki voisivat olla yhtä lailla siellä synkan syövereissä niin sanotusti. Nyt mä laitan hetkeksi tämän kahvikupin pois, koska jos mä alan oikein käsillä elämöimään, niin mä heitän kahvit meidän päällemme, niin on vähän niin kuin rauhallisemmat kädet tässä näin. Ja tosi hienoa, että olette päässeet kuulemaan meidän GS1 synkkatuotetietopalvelun esittelyä ja keskustelemaan synkasta ja sen tuomista mahdollisuuksista. Ja tämä meidän aamukahvittelu on suunnattu nimenomaan uusille synkan käyttäjille ja synkkaa tuotetietopalvelua harkitseville. Me huomattiin, että linjoilta löytyy myös vanhoja tuttuja, mutta tosissaan niin tässä lähdetään nyt ihan tosissaan sieltä synkan alusta liikkeelle tämän aamukahvin kohdalla. Ja me todellakin kerrotaan tässä Rikun kanssa tänään siitä, että miten meidän GS1 synkkatuotetietopalvelu tehostaa myös käyttötavarakauppaa ja käyttötavaratuotteita. Ja sitten kerrotaan siitä, että miten sinä ja te yrityksessänne voitte hyödyntää synkkaa käyttötavaroiden tuotetietojen hallinnassa. Monelta eri osin käymme tämän aiheen äärelle. Ja me ollaan teille tarjoamassa sellaista ratkaisua, joka tulee taatusti vähentämään sitä manuaalista työtä. Virheet tulevat pienenemään. No, toiminnot tehostuvat väkisinkin, kun rinnakkainen ja päällekkäinen ja se manuaalinen työ jää pois, kun otatte synkan käyttöönne. Ja aivan varmaa on, että prosessit tehostuvat ja suoraviivaistuvat myös keskitetyn tuotetietopalvelun myötä. Ja tiedetäänkin jo se, että päivittäistavarakauppa on hyödyntänyt synkkaa jo monta vuotta. Olisikohan 10? 10 vuotta on ollut synkka käytössä ja sittenhän meillä oli sitä ennen vielä semmoinen Simpos, eli kyllä me tuotetietojen kanssa on täällä pyöritty jo suhteellisen pitkän aikaa. Juuri näin. Ja kuten tuossa jo mainittiin, niin tästä kahvikupposen sisällöstä, niin kahvit ja maidot ja muut niin ovat synkassa olleet jo vuosia. Ja mikään ei estä myös tuota kahvikupposta sitten itsessään laittamasta synkan puolelle. Ja me tullaan teille tässä kertomaan ja jutustelemaan siitä, että mikä se meidän GS1 synkkatuotetietopalvelu on. Mitä hyötyä siitä on, sen te haluatte taatusti tietää. Ja sitten miten synkan tietoja käytetään, miten niitä pystyy hyödyntämään ja totta kai miten synkan saa käyttöön. Siitä tulee hyvät ohjeet sinne teille päin. Ja sitten meillä on aikaa vielä lopussa niin totta kai kysymyksille, keskusteluille. Meillä on chatti auki, eikös vaan? Joo, chatti on auki koko aamukahvien ajan, että sinne voi laittaa kysymyksiä ihan tämän meidän puheenvuorojen aikana, mutta käydään ne tosiaan keskitetysti tuossa sitten yhdessä lopuksi läpi. Ja tosiaan muutama ennakkokysymyskin oltiin saatu, niin käydään nekin sitten siinä lopussa yhdessä läpi. Just näin,
Hyvä. Ja tästä meidän aamukahvittelusta tehdään tallenne ja se löytyy nettisivuilta. Joo, se laitetaan tuonne meidän nettisivuille ja sitten ainakin ne, jotka nyt tilaavat meidän uutiskirjettä, niin saavat tiedon sitten siinäkin, että koska se löytyy, mutta eiköhän me se aika pian tämän tapahtuman jälkeen sinne saada. Just näin. Ja meillä teknisenä asiantuntijana tuolla toimii Honkarinnan Mia ja näin tässä kohtaa ainakin näyttää, että hyvin toimii lähetykset ja valot ja äänet sun muut. Eli Mia on siellä. No sitten lähdetään liikkeelle. Toivottavasti teillä on siellä kupponen kuumaa ja mahdolliset kirkasvalolamput päällä, koska sitä tarvitaan tähän vuoden aikaan. Ja mä otan tämän nyt tästä hetkeksi ensin käteen ja katsotaanpas. No niin, sitten vähän vaihdetaan vielä asemia. Parilla sanalla ensin siitä, että mikä GS1 on. GS1 on globaali organisaatio, joka on puolueeton ja voittoa tavoittelematon. Ja me toimitaan yli 150 maassa tällä hetkellä. Ja ollaan asiakkaiden ja omistajien ohjaama, osallistava ja yhdistävä. Ja täällä meitä Suomessa on vähän alle 30 ja meillä täällä Suomessakin on yli 7000 yritysasiakasta. Ja näissä asiakkaissa on siis sekä perinteistä elintarviketeollisuutta, ruokapuolen tavarantoimittajaa, mutta siellä on jo mukana totta kai myös käyttötavaratoimittajia. Meidät omistaa ETL, PTY ja Keskuskauppakamari. Ja huikeita lukuja maailmanlaajuisesti, niin yli 10 miljardia viivakoodia luetaan päivässä. Ja viivakoodeista... Joo, itse asiassa tähän väliin voisi mainita, että viivakoodi täytti just 50 vuotta, eli tämä Gaten koodi, minkä jotkut saattaa tuntea vielä enarina eli EAN koodina, eli se mikä löytyy kaikkien niiden teidän kaupasta hakemien pakettien kyljestä, niin tosiaan juhlavuotta mennään. Kyllä vaan. Ja huikea lukumäärä on tuossa yli 2 miljoonaa yritysasiakasta käyttää meidän standardeja. Standardeista vielä voitaisiin hypätä parilla sanalla meidän palveluihin. Ja nyt kun laitan tuosta tuon seuraavan näkyville, niin tänään tosissaan keskitytään meidän synkkatuotetietopalveluun. Ja toki meiltä löytyy rekisteripalvelua ja kollia ja monta muutakin, ei muuta kuin tutustumaan vaan nettisivuille. Mutta tänään me puhutaan synkasta. Ja tosissaan niin synkka on keskitetty palvelu tuotetietojen välittämiseen ja vastaanottamiseen. Ja kun ne tuotetiedot ja kuvat on yhdessä paikassa ja oikeassa muodossa ja ajantasaisina, niin mitenkä sen paremmin voisi palvella sekä Suomen markkinoita että myös tuotetietojen välittämisen suhteen ulkomaillekin. Ja tosissaan niin palvelua kehitetään jatkuvasti. Tämä on Suomen päivittäistavarakaupan ja elintarviketeollisuuden käynnistämä palvelu ja me tehdään päivittäin, viikoittain työtä synkan ympärillä. Meillä on työryhmiä, meillä on kehitysryhmiä, synkkaa muokataan, päivitetään, otetaan lainsäädännön vaateet huomioon ja asiakastarpeet ja tehdään myös siitä käyttäjäystävällisempää koko ajan. Eli synkan kanssa tehdään päivittäin töitä, jotta se palvelisi teitä entistä paremmin. Ja muutama luku täällä Suomessa tosissaan, tai siis synkan käyttäjiä Suomessa on yli 1000 kappaletta tällä hetkellä. Tavarantoimittajia se vajaa 90% ja niitä tuotetiedon vastaanottajia noin 13. Ja tuoterivejä on kaiken kaikkiaan jo lähes 300 000. Ja tuossa me katsottiin Rikun kanssa noita lukuja, niin siis käyttötavaratuotteitakin on jo satoja. Siellä on puutarhaa, kodin sisustamista, kattausta. Teknokemian tuotteita erilaisia, jopa työjalkineita. Kyllä. Niin tälläkin hetkellä kulkee jo tosiaan käyttötavaraa, ettei sillä lailla olla minkään ihan uuden äärellä, mutta totta kai halutaan, että vielä enemmän löytyy. Kyllä. Siellä on leluja, pelejä,
lasten vauvan tarvikkeita, Koiravelut on iso. lemmikkieläintarvikkeet, kyllä vaan. Eli tuoterepertuaria löytyy jo ihan laidasta laitaan. Ja kohta niistä vielä lisää. No sitten pari sanaa siitä, että no mihinkä kaikkialle niitä Synkan tuotetietoja sitten käytetään. No ykkösasiana tietenkin se, että te pystytte vastaamaan omille asiakkaillenne. Ja asiakkaiden tuotetietotarpeisiin pitää pystyä vastaamaan. On se sitten käyttöohjetta, ikärajasuositusta, lainsäätämiä vaatimuksia ja myös sitä markkinoinnillista ja myynnillistä puolta. Eli tuotetietotarpeisiin vastaaminen on yksi tärkeimmistä asioista. Ja sitten tietenkin se, että verkkokaupassa asioidaan sekä kuluttajapuoli että food service-puoli, niin se, että ne tuotteet löytyy sieltä ja kuluttaja tai food service-asiakas pystyy tekemään tuotevertailuja ja sitä kautta ostopäätöksiä. Ja jopa kilpailutukset perustuu totta kai siihen, että ne tuotetiedot on olemassa jossakin, jotta se vertailu onnistuu. Food Servicesta tuli mieleen, että Synkassa tosiaan voi antaa sit näitä tietoja 3 eri kielellä, eli suomi, ruotsi, englanti. Ja varsinkin Food Service puolella niin korostuu koko ajan tämä englannin kielen tarve, johtuen siitä, että siellä on paljon työntekijöitä erilaisista taustoista ja se englanti saattaa sitten monelle olla se yhteinen pääkieli. Kyllä, just näin. Ja meidän lista jatkuu, koska Synkka on niin monipuolinen ja tuotetietoja käytetään moneen eri paikkaan. Tässä on meillä vain otos siitä ja silti saatiin näin pitkä lista aikaiseksi. Totta kai niitä perusasioita, mittatiedot, painot tarvitaan logistiikkaan, myymällä hyllytilan suunnitteluun ja raportoinnilla on todella iso osuus tänä päivänä. Ja sitten siihen valikoimahallintaan Synkka on äärettömän hyvä työkalu. Ja Riku tuleekin kertomaan vielä tuosta myynnin edistämisestä ja markkinoinnista lisää. Ja se, että se kuluttajaviestintä saadaan hoidettua yhdenmukaisesti ja yhdellä tavalla ja se, että kun ne tuotetiedot on keskitettyyn paikkaan tallennettu, niin totta kai kun ne sieltä sitten lähtee liikkeelle eteenpäin eri kanaville, niin onhan se silloin siistiä ja yhdenmukaista. Hyvä. Ja no sitten ykköskysymys tietenkin siellä teillä, että no mitä hyötyä tästä on? Miksi me yrityksenä ottaisimme Synkan käyttöömme? Tähän ollaan hyötyjä nyt kirjoitettu tiivistetysti ja käydään tässä vaikka vielä vähän keskustelua läpi siitä, että mitä muuta se voisi olla. Mutta niin kuin on jo mainittu se, että kun on keskitettyyn palvelun tallennettu ne tuotetiedot, niin totta kai silloin tieto välittyy usealle eri kauppakumppanille, teidän asiakkaillenne. Ei tarvitse tehdä monen kertaa sitä samaa työtä ja toistaa. Mahdollisesti toistetaan myös niitä virheitä, jos siellä on joku virhe ja sitten tehdään monenlaista erilaista tuotelomaketta tai sähköpostia lähetellään, niin totta kai se virhekin silloin kertaantuu moneen otteeseen. Ja tosissaan niin tuotetiedot välittyvät monesti, ainakin eikös Riku toi markkinointiteksti, niin sehän menee monesti ihan sellaisenaan Synkasta verkkokauppaan. Kyllä, että varsinkin nyt tosiaan kun verkkokauppa on tässä viime vuosina koko ajan kasvanut, niin se tuotetiedon tarve on myös omalta osaltaan muuttunut sitä kautta, koska enää ei puhuta pelkästään siitä, että menee sinne kaupan taustajärjestelmiin tai logistiikkaan tai tällaisiin paikkoihin sitä tietoa, vaan se tieto, mitä laitetaan Synkkaan, niin päätyy suoraan sitten sinne kuluttajan nähtäville, esimerkiksi vaikka tämän markkinointitekstin tai sen tuotteen nimeämisen muodossa. Eli tuun tässä vähän myöhemmin tarkemminkin paneutua tähän, mutta tosiaan Synkan avulla voidaan myös niin kuin tehostaa ja varmistaa sen oman tuotteen näkyvyyttä siellä verkkokaupassa. Just näin, kyllä. Ja sehän on ihan päivänselvää, että toiminta tehostuu, suoraviivaistuu siinä kohtaa, kun teillä on yksi osoite, jossa te hallitsette tuotetietoja ja kuvia. Ja me laitettiin tuohon Rikun kanssa vielä näkyville tuollainen kohta, että Synkkaa voi hyödyntää myös yrityksen omassa tuotetietohallinnassa. Esimerkkinä. Joo, siis tämä on tosi hyvä pointti, että
moni niin kuin tällainen pieni keskisuuri yritys niin ei välttämättä tarvitse sen erillisempää pimiä, vaan voi käyttää näitä synkassa olevia tuotetietoja tai tallentaa ne omat sinne, katsella niitä sieltä, hakea niiltä itselleen sieltä Excel-muodossa, PDF-muodossa tai sieltä saa esimerkiksi tällaisia tuotetietokortteja. Aivan, just näin. Joo, ja itse asiassa juuri eilen kävimme yhden tavarantoimittajan kanssa keskustelua siitä, että kun ollaan joko liiketoiminta on alkamassa tai valikoima lukumäärä on sen verran pientä, että ei tarvitse lähteä ostamaan kallista erppiä ja pimiä, vaan synkkaa voi siihen omaan tekemiseen hyvinkin linkittää. Ja sieltä ne sitten luontevasti vielä lähtee ne tiedot eteenkin päin, kun niitä on siellä tykönään ensin käsitellyt. Ja no sitten vielä siitä tulee kohta lisää, että synkka ohjaa käyttäjäänsä. Ja tosissaan niin tuossa meillä lukee noin, että tuotetietojen oikeellisuutta varmistetaan siellä synkan puolella, kun sinne niitä tietoja sitten tallentaa. Ja siellä on loogisuustarkastuksia ja esimerkkinä siinä sellainen, että jos sinne laittaa jotain ihan hurjaa, miten vaikka lavan korkeuteen niin, 15 metriä. Niin, ajatellaan just näin, tai se osaa laskea esimerkiksi niitä tietoja, mitä te olette laittanut vaikka kuljetuspakkauksesta, niin jos niitä sitten on lavalla liikaa ikään kuin verrattuna siihen, mitä te olette laittanut sen lavan korkeudeksi, niin synkka osaa siitä sitten herjata. Eli se on myös yksi etu ja vahvuus tässä, että kun se tekee näitä tällaisia erilaisia tarkastuksia, ja sitten toinen on se, että kun siellä on tällainen GDSN-standardi taustalla, mikä sitten omalta osaltaan varmistaa sen tuotetiedon laatua, koska se on siinä standardin mukaisessa tiedossa sinne syötetty. Just näin, kyllä. Laittakaa ihmeessä chattiin kysymyksiä ja kommentteja, mitä tahansa tulee tästä keskustelusta mieleen ja kysymyksiä, miten synkkaa voisi vielä enemmän hyödyntää tai mitä tahansa tulee mieleen. Hyvä. No sitten annetaan Rikulle puheenvuoro ja ennen kuin päästetään Riku ääneen, niin mä tässä kohtaa kerron, että me ollaan tänä vuonna tehty hartiavoimin töitä. Me ollaan selvitetty paljon eri tuoteryhmiä, ihan tosissaan sieltä puutarhalapiosta niin lasten leluihin, peleihin, monenlaista tuotetta, siivousta, sisustusta, kattausta, koristelua. Ja meillä ei ole tullut yhtään sellaista tuotetta tai tuoteryhmää vastaan, jonka tietoja ei voisi synkkaan tallentaa ja jolle ei synkasta löytyisi sellaista kohtaa, johon laitetaan vaikka ikärajasuositusta, joka kohta tulee Rikun puheenvuorossa esille. Niin meillä on itsellä hirmu hyvä fiilis sen suhteen, että synkka tosissaan palvelee käyttötavaratuotteita ihan kautta linjan. Palvelee, että siis itse jos mietin mitä keskusteluja asiakkaiden kanssa käyn ja usein sitten päädytään siihen, että ikin ei löydy sellaista tietoa, mitä ei voisi antaa synkkaa, vaan päinvastoin synkassa on paljon enemmän mahdollisuuksia antaa sellaisiakin tietoja, mitä ei välttämättä vielä tässä kohtaa tarvita, mutta koska niin kuin koko ajan se tiedon tarve ja ne vaateet kasvaa, niin tulevaisuudessa voi olla, että niitäkin annetaan. Ja totta kai sitten, jos ja kun lainsäädännöstä tulee lisää tarpeita, niin synkkaa sitten kehitetään ja me haetaan sieltä kansainvälisestä standardista niitä kenttiä ja avataan niitä sitten teidän käyttöön. Just näin. Mutta tosiaan, jos mietitään sitä, että minkälaisia ne tiedot sitten on, mitä sinne synkkaan tallennetaan, niin ehkä kaikista helpoin on lähteä liikkeelle siitä, että otatte sen teidän tuotteen ja sen tuotteen pakkauksen. Ja sitten mietitään ne kaikki tiedot, mitä on siinä itse tuotteessa ja sen tuotteen pakkauksessa, niin ne tallennetaan synkkaan. Eli siitä tuotteesta tallennetaan tietysti GETin koodi, sen tuotteen nimitiedot, minkälaista materiaalia se on. Sille annetaan tuotekuva, palaan siihen vielä hieman myöhemmin. Sitten muutamia erilaisia tavararyhmittelyjä ja sitten esimerkiksi just tätä myyntiä ja markkinointia tukevia asioita, kuten markkinointiteksti. Tai sinne voidaan antaa jopa tällaisia avainsanoja, jotka helpottaa sitten sen tuotteen löytämistä verkkokaupoissa. Mutta nämä on ehkä sellaisia tietoja, mitä annetaan sitten niinku ihan tuoteryhmästä riippumatta, että on sitten kysymyksessä jogurtti tai halkaisukirves, niin
nämä on sen tyylisiä, mitä siellä on. Hyvät esimerkit nappasit. Eikö se ollut mahdollisimman kaukana toisistaan? Ja tosiaan, sitten jos mietitään niin kuin käyttötavaran kannalta keskeisimpiä tietoja, niin esimerkiksi niin kuin Piikka tuossa mainitsi, niin leluissa tai peleissä voi olla tällaisia erilaisia ikärajasuosituksia. Ne voidaan antaa synkan kautta. Jos on teknokemian tuotteita, missä on turva- ja vaaralausekkeita, niiden antaminen onnistuu synkan kautta. Voidaan antaa takuaikaa, sinne voidaan antaa käyttöohjeita, käyttöturvallisuustiedotteita. Ja sitten esimerkiksi kosmetiikassa tällaiset erilaiset värivariantit on tärkeitä, ne voidaan sinne antaa. Hei, esimerkki, kysymys. Nyt jos minä olisin tämän GS1 kahvikupin tavaran toimittaja, niin miten sä sanot värivarianteista, niin mulla on tätä samaa kuppia monessa eri värissä, niin sitten onnistuu. Joo, mutta toki sitten eri väri on aina eri keetin koodi, mutta tässä kohtaa ehkä sotkemme meidän kuulijoita, jos menemme tämän keetin koodimaailmaan tässä kohtaa. Joo, just näin, mutta onnistuu. Hyvä. Hyvä. No sitten, me ollaan perusasioita käyty siis läpi, mikä synkka on, mitä tietoja tallennetaan ja tärkeää on, että mitenkä sitten myydään. Se on just näin, että jos ajatellaan, että äsken mä ehkä kerroin enemmän sellaista siellä taustajärjestelmistä tarvittavaa tietoa, kuten sitä mittatietoa, tällaisia asioita, mitä tarvitaan logistiikkaan ja näin. Mutta sitten jos mietitään sitä ihan kuluttajaa, eli miten synkka voisi auttaa sitä kuluttajaa valitsemaan siellä verkkokaupassa just sen teidän tuotteen. No siihenhän tietysti tärkeintä on se, että sillä tuotteella on hyvä nimi, mikä kuvaa sitä tuotetta, kertoo mistä on kysymys. Sillä on edustava hyvä kuva ja sitten että sillä on kirjoitettu vielä tällainen markkinointiteksti, missä on korostettu just niitä teidän tuotteen parhaita ominaisuuksia, sen käyttötapoja ja hyötyjä. Jos lähdetään siitä kuva-asiasta liikkeelle. Mä keskeytän sut. Tuleeko sulla se avainsana vielä erikseen vai liittyykö se tuohon markkinointitekstiin? Siis avainsana on markkinointitekstistä erillinen, mulla ei ole tässä kohtaa siitä erillistä, mutta halusin vaan sen mainita, että se on mahdollista sinne taustalle syöttää. Kyllä. Esimerkiksi avainsanassa voi olla se, että jos teidän tuote on hetekka, mä oon sen verran vanha, että se on mulle tuote, niin jos sinne laittaa, että heteka, niin se silloin tavallaan auttaa, että se löytää myös niillä niin kuin väärinkirjoituksilla tai synonyymeillä tai näin. Hyvä. Mutta tosiaan tästä myynti- ja markkinointikuvasta, niin kaikista tärkeintä on se sen tuotteen myynnin kannalta, että teillä on se yksi hyvälaatuinen tuotekuva siellä. Ja se tuote on ihan edestäpäin kuvattu, siinä näkyy se koko tuote, siinä ei ole mitään muuta ylimääräistä, siellä ei ole mitään laatikkoa, tarjotinta vastaavaa, vaan se pelkkä tuote. No tietysti synkkaan voi antaa paljon muitakin kuvia kuin tätä myynti- ja markkinointikuvaa, eli esimerkiksi tällainen MRHI-kuva, mistä tuun kertoa seuraavaksi. Sitten on ehkä hyvä mainita myös tällainen lisätietokuva. Eli varsinkin just vaikka ajatellaan kosmetiikkaa, jotain vaikka ripsiharjaa, niin tämän lisätietokuvan avulla pystytään ottaa sellainen lähikuva siitä ripsiharjasta, jotta kuluttajan on helppo sit nähdä siellä verkkokaupassa, että miltä se niin kuin läheltä oikeasti näyttää. Et se on ehkä sellaisia, mitä sitten kun liitytte synkkaan, niin kannattaa miettiä, että minkälainen se oma tuote on ja mitkä on ne keskeiset kuvatarpeet, mitä just se tuote tarvitsee. Kyllä. Mutta tosiaan nyt varsinkin, kun tuo verkkokaupassa ostaminen laajenee, ja aika moni sitten selaa, on se nyt sitten kännykällä tai vaikka läppärillä siellä kotisohvalla tai matkalla töihin, mutta joka tapauksessa verkkokaupoissahan nämä tuotteet on usein laitettu siten, että siinä on sellainen laaja ikään kuin valikoima niitä pieniä kuvia, mistä sitten pääsee sisälle siihen itse tuotekorttiin tai miten sitä nyt haluaakaan kuvailla. Mutta MRHI-kuva tarkoittaa siis sitä, että jos kuluttaja etsii esimerkiksi desinpurnukkaa, niin tässä MRHI-kuvassa on voitu korostaa sen tuotteen esimerkiksi sitä koko tietoa tai nimitietoa tai vastaavaa. Ja koska se on isolla siinä heti mainittu siinä kuvassa tai näkyvissä, niin se helpottaa sitä, että kuluttaja näkee just suoraan siitä päänäkymästä, että tämä on se tuote, mitä mä haen, ilman että hänen tarvitsee käydä kliksuttelemassa auki sitten erikseen näitä kuvia. Mutta tämä on sellainen, että sitten kun alatte niitä kuvia synkkaan tallentaa, niin sen jälkeen kun on se
korkealaatuinen myynti- ja markkinointikuva sinne laitettu, niin sitten seuraavaksi melkein suosittelisin harkitsemaan tätä MRHI-kuvaa. Kyllä. Ja tuosta vielä pitää mainita se, että kun me tuossa alussa käytiin läpi sitä sellaista niin kuin perustietoa, että synkassa on nimet ja muut, ja ehkä olette ajatelleetkin niin, että kyllä että siellä paljon löytyy tietoa, niin nämä kuvat on nykypäivänä isossa merkityksessä kuin myös markkinointiteksti. Ja tämä niin kuin puoltaa sitä asiaa, että synkka palvelee näissä kaikissa eri osioissa, että se ei ole enää. Ehkä se on ollut silloin joskus ihan aikojen alussa enemmän sitä sellaista logistiikkaan ja tällaiseen tarvittavaa tiedon siirtämistä, mutta nyt on laaja ja tämä jatkuu. Kyllä, ja siis tosiaan markkinointiteksti on sellainen, missä te pystytte hyvin vaikuttaa siihen kuluttajan ostopäätökseen, eli markkinointiteksti on se kenttä, mikä useassa verkkokaupassa nousee siihen tuotekuvauskohtaan. Ja siinä kohdassa tosiaan te voitte kertoa siitä sen teidän oman tuotteenne ominaisuuksista, käytöstä ja hyödystä. Meillä on sellainen leikkinen muistisääntökin kuin OKH, joka ainakin itselle tulee aika tuolta takaraivosta. Mutta käytännössä voitaisiin kertoa esimerkiksi jostain saippuasta, että se on kotimainen, pumppupullosta on helppo annostella ja se on biohajoava. Tässä nyt olisi tämmöinen aika tiivis ja lyhyt esimerkki, mutta saatte kuitenkin kiinni siitä ajatuksesta, minkä tyyppisiä asioita siellä kerrotaan. Yes. No sitten ollaan käyty perusasioita läpi, kerrottu mikä synkka on, mitä hyötyä siitä on, mitä kaikkea synkkaan voi tallentaa, erilaisia tietoja, mitenkä minä saan sen nyt käyttöön, niin kun mä innostuin tästä asiasta. Saat sen erittäin helposti käyttöön, eli siis synkan voi tilata suoraan tuolta meidän verkkokaupasta. Ja käytännössä sen tilauksen jälkeen, jos ei nyt samana päivänä, niin viimeistään varmaankin jo seuraavana päivänä saa käyttäjätunnukset sinne synkkaan. Synkkahan tosiaan on tällainen pilvipalvelu, tarkoittaa siis sitä, että omalle koneelleen ei tarvitse ladata mitään ohjelmistoja tai vastaavia, vaan kirjautumalla sinne palveluun sisään, niin voitte aloittaa sitten sen tuotetietojen syöttämisen sinne saman tien. Ja totta kai, jos teillä on sitten todella laaja valikoima ja teillä on olemassa jo omat ERPit ja PIMit ja näin, niin on myös mahdollista sitten integroida sieltä omasta järjestelmästään synkkaan, ja sitten synkka lähettää sieltä ne tuotetietosanomat sinne teidän vastaanottajille. Ja tokihan me ei jätetä sitten siinä kohtaa, kun te synkan käytön aloitatte, niin teitä suinkaan oman onnenne nojaan, vaan meillä on erilaisia tosi laadukkaita, hyviä sekä maksullisia että maksuttomia koulutuksia. Tarvittaessa meiltä voi tilata esimerkiksi koko päivän just teidän yritykseen räätälöidyn koulutuksen, johon meidän kouluttaja tulee valmistelemaan niin teidän tuotteiden kautta katsottuna sen koulutuksen, ja sinne voi tulla niin monta henkilöä kuin on tarvetta. Kyllä. Katoin, että tässä oli oikeastaan tämä mun. Meillä olisi pari minuuttia tässä varattua aikaa. Meillä oli ainakin ennakkokysymyksiä. Katsotaan. Mitäs chatti? Chatissa nyt ei tällä hetkellä vielä ole hirveästi, mutta jos me aloitamme noiden ennakkokysymyksien kautta. Laittakaa ihmeessä chattiin kysymyksiä, mitä tahansa synkkaan liittyvää tulee mieleen. Ja tosissaan noista koulutuksista vielä, niin meillä on tosi monipuolinen ja laaja koulutustarjonta. Meillä on ihan aamukahvia, niin kuin oli vaikka GTI:n säännöistä silloin loppukeväästä, ja sitten on todella yrityskohtaista räätälöityä koulutusta, eli apua kyllä taatusti saatte. Ja siitä integraatiosta tuli vielä mieleen, että tässä kun on tänä vuonnakin useita keskusteluja käyty uusien potentiaalisten synkkatoimittajien kanssa, jotka synkan käyttöönottoa harkitsevat, niin tosissaan jos se valikoima on kovin laaja, niin silloin se integraatio on kyllä ihan varteutettava ajatus, että silloin se, ja itsellä on siis joku ERPi käytössä, niin se tieto siirtyisi silloin sutjakkaammin kuin sitten käyttöliittymän kautta. Hyvä. No niin, meidän ennakkokysymyksethän on sitten täällä. Ja palvelun hinta kiinnostaa ja sitten se, että minkä kokoiselle yritykselle synkka olisi kannattava. Erittäin hyvä kysymys. Eli synkkahan on siis kannattava ihan kaiken kokoisille yrityksille. Että totta kai pitää olla jonkunlainen tarve sitä tuotetietoa välittää, mutta heti kun se tarve ilmenee, niin silloin synkka on oikein oiva työkalu ottaa käyttöön.
Ja hinnoitteluhan Synkassa menee tuon käyttöliittymän osalta niin, että siinä on tällainen 1 000 euron käyttöönottomaksu ja sitten liikevaihtoon pohjautuva vuosimaksu. Ja jos ajatellaan ihan pienimpiä yrityksiä, niin se vuosimaksu on 300 euroa, eli siitä tulee 25 euroa kuukaudessa, että suhteellisen kohtuullinen kustannus. Ja sitten jos teidän liikevaihto menee korkeammaksi, voitte tarkastaa meidän nettisivuilta, niin sieltä näette sitten sen oman luokan. Kyllä. Nettisivulta löytyy helposti nämä tiedot, jos heti haluaa lähteä kertaamaan. Ja meillä oli toinenkin ennakkokysymys, ja itse asiassa me jo vähän siihen vastattiinkin. Se oli se, että meillä on valikoimissa monia samankaltaisia tuotteita, esimerkkinä nyt tuo kahvikuppi, jota on sitten eri väreissä, niin miten ne saa helposti Synkkaan perustettua. Eli helppoudella tietenkin haetaan sitä, että joka ikisen kahvikupin samat asiat. Niin. Kyllä, sitä varten on olemassa tällainen tuotteen kopiointi, niin kuin siinä vähän mainitsinkin, niin totta kai annetaan ensin se Geetin koodi, mutta sitten siellä on olemassa ne tavallaan pohjatiedot, jotta voidaan vaihtaa sitten vaan se tietty asia, mikä tarvii. Niin tuotteen kopiointi olisi tällaisessa tapauksessa varmasti se kaikista nopein. Hyvä. Mä katson tuota kelloa, että meillähän on puoli tuntia jo täyttynyt tässä näin ja mulla on osa kahvistakin vielä juomatta. Tuliko chattiin nyt jotakin vielä tärkeää? Me voidaan palata näihin kysymyksiin sitten kysyjillekin. Ei ole mitään noussut nyt sellaista, ja jos sieltä jotain vielä nousee, niin palataan suoraan teille päin vastauksen kerran. Ja eiköhän me kiitetä tässä kohtaa. Hienoa, että te pääsitte kahvikupposelle meidän kanssamme. Aamukahveja on taatusti vielä lisää. Eli pysykää kuulolla ja lukekaa uutiskirjeitämme ja nettisivua katsokaa. Kyllä, ja sitten vielä tosiaan lähetämme teille palautekysely. Ihan tulee teille sähköpostiin tässä noin 15 minuutin päästä. Ja toivoisimme, että käytte sinne antamassa palautetta mulle ja Piikalle, niin osataan sitten valmistautua entistä paremmin seuraavaan. Ja mainitsitko jo sen tallenteen? Joo, tallenne on kerrottu, se tulee nettisivuille näkyville. Loistavaa. Oikein hyvää marraskuun jatkoa tästä pimeästä kelistä huolimatta ja ollaanhan kuulolla. Hyvä, kiitoksia. Ei muuta kuin oikein loistavaa viikon jatkoa kaikille. Hyvä, kiitti. Moikka.